kaikki laulettaisiin yhdessä tässä näin, semmoisia helppoja lauluja. Saa istua tai seisoa, mutta ylistetään Herraa.
Kiitos, Teresa. Tosiaan meillä on väkevä Jumala, joka auttaa ja kuulee. Eikä ole hänen vertaistaan meidänkään elämässä. Muuten me ei varmasti suurin osa oltaisi täällä koolla. Eli jos saatu sitä kokea monin eri tavoin. Laitan nyt tähän mikkiin Mikan terveiset, ja että saadaan muistaa sitä Ukrainan seurakunta ja niitä tilanteita ja kaikkia ihmisiä siellä. Ja erityisesti varjelusta nyt tälle Aleksille ja Mikalle ja Timolle. Katsotaan. Tervehdys Ukrainasta, Katja, koko seurakunta. Kuuluko? Olimme juuri äsken aamupäivän kokouksessa, joka alkoi jo kello 10:49 Ruotsin aikaa, koska täällähän on tunti aika edellä. Äsken istuimme lounaalla ja puhuimme pastorin kanssa, joka kertoi tästä vanhain kodista, mitä me olemme tukeneet kevään aikana, ja kuinka ihmeellisellä tavalla seurakuntamme antama tuki on tullut juuri oikeaan aikaan perille. Tällä kuluneella viikolla tuli se jälkimmäinen maksuerä siitä keräämästäni yli 30 000 kruunusta, se oli noin 35 000 muistaakseni. Ja he olivat valmistautuneet seurakunnassa jo myymään autoja ja muuta omaisuutta, että he saavat pidettyä tämän vanhainkodin toiminnassa. Ja kiitos Jumalalle seurakunnamme avun tähden, he eivät myyneet niitä autoja ja pystyvät tekemään työtä normaalisti. Ja vanhainkoti sai vähän taas hengähdysaikaa ja pystyy taas jatkamaan toimintaansa jonkun aikaa. Että kiitos Jumalalle kaikesta siitä, mitä seurakuntamme on tehnyt Ukrainan Motovilivkan seurakunnan ja Ukrainan hyväksi muutenkin. Täällä tilanne on ihan rauhallinen. Eilen tulimme puolen päivän aikaan Kiovaan, ja eilen ja tänään ei ollut minkälaisia ilmahälytyksiä kumma kyllä koko alueella, vaan on aivan rauhallista. Mikään ei kerro siitä, että tämä maa on sodassa itäisen valtion kanssa. Se on aivan ihmeellistä, mutta meillä on ollut Jumala matkassa, on varjellut ja on siunannut kaikki tapaamiset. Ja vielä on tässä illalla Ruotsin aikaa kello 17 alkaa kokous toisessa kirkossa, Glehivkassa, joka on Motovilivkan perustama seurakunta. Muistakaa meitä siellä rukouksen meidän matkaa, ja ei vaan meidän turvallisuutta, vaan niitä kaikkia tapaamisia, joita meillä on ihmisten kanssa, eri ihmisten kanssa. Niitä kohtaamisia ja kaikkia Jumalan palveluksia, ihan kaikkia mitä täällä tehdään, että se voisi tuottaa mahdollisimman hyvän tuloksen ja tuoda meitä entistä lähemmäs toisiamme. Eli mä olen täällä Timon ja Timo Hakkaraisen ja Aleksi Lindströmin kanssa, ja Mika Lallukkahan mun nimeni, niin ei muuta kuin terveisiä kaikille. Siunusta. Joo, kiitos. Nyt tulee Erkki rukoilemaan oikein tämän Ukrainan tilanteen eteen ja sitten puolesta. Taivaallinen Isä, sinä, joka olet maailman kaikkeuden Jumala, Herra, me pyydämme, varjele noita omiasi tuolla Ukrainan maassa, Herra. He ovat siellä sodan keskellä, Herra. He ovat sinun omia, sinun veresi hinta, Herra. Ja kerra, sinä, joka olet kaikki valtias, Herra, varjele heitä omiasi tuolla todella tulla sodan keskellä, ja onko Ukrainan kansaa, Jeesus, ja Timoa tuolla, joka sen porukan kanssa on siellä mukana, Herra, siunaa heitä, anna heidän olla, Herra, siunaukseksi siellä, missä he ovatkin ja kokouksia pitävät, Herra. Laske oikein henkesi, Herra, siellä tuon kokouksia tuon kansan ylle, Herra, varjele Ukrainan kansaa, Herra. Sinä olet kaikki valtia, sinä voit pysäyttää Putinin hommat, Herra, sinä voit sanoa tähän asti, eikä yhtään eteenpäin. Herra, sitä minä rukoilen, Jeesus. Kiitos ja ylistys ja kunnia, Herra. Kiitos ja ylistys, Herra. Siunaat Ukrainassa omiasi, Isä Jeesuksen nimessä. Aamen. Kiitos, Erkki. Ja nyt Teresa laulaa kaksi laulua, ja samaan aikaan kannetaan kolehti. Ja sen jälkeen sitten päästetään oraa tänne valloille. Joo, kiitos. Mm.
ensimmäisessä laulussa voit olla mukana. Se on numero 1, pyhä, pyhä, pyhä. Tässä on vanhat sanat. Tarkoitan tuonne. Pyhä, pyhä, armon antajamme, laupias Herra, kolmi yhteinen. Thank you.
Rauhaa teille kaikille. Oi, tässä kaikuu. No, tuossa on kaiku pois. Hyvin. Hyvin onnellinen olla täällä vaimonikin kanssa tänään mukana. Me jatketaan samaa aihetta, mitä meillä oli viime sunnuntaina. Siksi se on vielä tuo sama tervapääsky, joka tuli Solnaan 12. päivä toukokuuta. Jumalan kansalle on siis sapatin lepulu vielä edessä päin. Me olemme lähdössä lomille, jotkut menee Suomeen tai muualle, ja me menemme lepoon. Mutta vaikka olisi kesän lepo, niin se ei ole vielä lopullinen lepo. Jumalan sanaan ilmoittaa meille, että Jumalan kansalle on siis vielä edessäpäin sapatin lepo, milloin me saamme iankaikkisesti levota Herran kanssa kaikesta meidän työstä, niin kuin Herra itse leposi, kuin hän oli luonut maan ja taivaan. Ja jos meillä on vielä sapatin lepo edessäpäin, niin meidän pitää muistaa, että meillä on vielä tekemistä täällä ennen kuin Herra tulee. Viime sunnuntaina ne otsikko oli odottaen Herraa, niin tänään se on Herra odottaen. Se on melko samaa. Mutta pääteksti tänään on erilainen. Se tulee ensimmäinen Pietarin kirjasta ensimmäinen luku ja me luemme jaista 13 eteenpäin. Ja tässä laulussa oli ne vanhat sanat, ja tämä tulee kirkkoraamattu 33-38, ja se on ihan jotain niin kuin erilaista, sen takia mä otan sen esiin. Ja siinä lukee, vyöttäkää sen tähden mielenne kupeet, ja olkaa raittiit, ja pankaa täysi toivonne siihen armoon, joka teille tarjotaan Jeesuksen Kristuksen ilmestymisessä. Niin kuin kuuliaiset lasten tulee, älkää muukautukoon niiden himojen mukaan, joissa te ennen tietämättömyytenne aikana elitte, vaan sen pyhän mukaan, joka on teidät kutsunut, tulkaa tekin kaikessa vaelluksensa pyhiksi. Sille on kirjoitettu, olkaa pyhät, sillä minä olen pyhä. Ja jos te isänne huudatte avuksi häntä, joka henkilön katsomatta tuomitsee kunkin hänen tekojansa mukaan, niin vaeltakaan pelossa tämä muukalaisuutenne aikaa. Tietäen, että ette ole millään katovaisella, että hopealla että kullalla lunastettu turhasta isältä perityste vaeltuksestanne, vaan Kristuksen kalliilla verellä, niin kuin virhettömän ja tahrattoman karitsan. Herra odottaen, siihen liittyy useita kehotuksia, ja minä haluan ottaa eteen joitakuita näistä kehotuksista, mitä se merkitsee meille käytännössä, että me odotamme Herraa. Kun mä sanoin viime kerran, minä odotin tervapääskystä katsoen taivaaseen päin ja odottaen, että ne tulisivat. Se oli aktiivinen odotus. Ja sitten mä näin sen ja iloitsin siitä, että ne tuli vielä tänäkin vuonna takaisin. Niin kun me odotamme, se on aktiivinen aika. Ja ensimmäinen on, ja siihen mä en viivy tänään, siksi se oli viime sunnuntain saarnamattu kuitenkin. Ensimmäinen kehotus on elä pyhyydessä ja jumalisuudessa. Ja me luimme jäistä 16 ja 17, tämä on nyt raamattu kansalle. Onhan kirjoitettu, olkaa pyhät, sillä minä olen pyhä. Ja jos kerran te rukoilisansanne kutsutte isäksi häntä, joka puolutemattomasti tuomitsee kukin hänen tekojansa mukaan, niin eläkää Jumalan pelossa tämän muukalaisuuden aikaa. Että tämä kehitys on se ensimmäinen, mikä tulee
tässä Pietarin kirjan jäissä, olkaa pyhät. Ja jos haluatte tietää, mitä minä sanoin siitä viime sunnuntaina, niin se varmasti on YouTubessa. Mutta siitä me menemme eteenpäin. Ja ensimmäinen uusi on tämä, elä kuin tänään olisi se päivä. Tämä on hyvin tärkeää. Elää niin kuin se olisi tänään päivä, kun Herra tulee takaisin. Yksi amerikkalainen saarnaaja, Ironside, hänellä oli tapa rukoilla joka aamu, Herra, onko se tämä päivä, kun sinä tulet? Ja illalla hän menee enemmän nukkumaan menoon, niin hän rukoilee, Herra, onko se tänä yönä, kun sinä tulet takaisin? Hän odotti aktiivisista Herraa joka aamu, joka ilta, ja hän oli aina valmis siihen, että Herra tulisi takaisin. Ja tämä on tärkeää monin puolin, mutta jos me emme ole varovaisia, Jeesuksen paluun viivettyminen voi johtaa välinpitämyyteen. Että me sanomme, Herra, hän viipyy, me voimme elää miten tahansa vaan. Mutta muistaaksemme ensimmäinen kehotus oli, olkaa pyhät, niin kuin hän, joka te olet kutsunut, on pyhät. Eläminen odottaen Herraa, että hän voisi, on, että me odotamme, että hän palasi tänään. Ja se kannustaa meitä elämään joka päivä sillä, mikä todella merkitsee iankaikkisuuden vuoksi. Ne seurakunnat, ne uskovaiset, jotka ei usko, että Jeesus tulee takaisin tänään tai huomenna, ne on myös ne seurakunnat, jotka ei mene evankeliumia jakamaan. Meillä on vielä aikaa. Mistä sinä tiedät, että meillä on vielä aikaa? Vaikka Jumala tulisi takaisin, Herra tulisi takaisin huomenna tai 10 vuoden päästä, Herralla on aika, mutta onko meillä aikaa? Meidän pitää elää niin kuin, että Herra tulisi takaisin huomenna. Ja yksi niistä asioista, mitä Jumala sanaa meitä kehottaa tekemään, se on tekemään hyvää. Kun teemme hyvää, älkäämme väsykö, sillä aikana saamme niittää, jos me emme lannistu. Niin kauan, kun meillä on siellä, siis vielä aikaa. Ja aikaa meillä on tänään. Ja jos Jumala suo, meillä on aikaa huomenna. Mutta niin kauan kuin me voimme sanoa tänään, Herra auttaa, että me tehdämme hyvää. Tehkäämme hyvää kaikille ihmisille, mutta varsinkin uskon ystäville. Niin kuin nyt Miika ja Lallukka ja Timo Hakkaran ja vielä kolmas mies on Ukrainassa tekemässä hyvää seurakunnan puolesta. Ei ole vain siellä 3 miestä tekemässä hyvää. Se on koko seurakunta, joka tekee hyvää. Että me olemme yhdessä tekemässä hyvää Jumalan kunniaksi ja ihmisten siunaukseksi. Ja tämä on se, mitä meidän pitää tehdä niin kauan kuin me voimme sanoa tänään. Ja niin kauan kuin meillä aikaa on. Jeesus sanoo, että tehkää työtä niin kauan kuin päivä koittaa. Niin kuin päivä, kohta tuli yö, eikä kukaan voi yöllä työtä tehdä. Että se on tänään, se on tässä ja se on nyt. Elää kuin tänään olisi se päivä, vaikka se on sitten toisen sukupolven aikana. Se ei tarvitse olla meidän huoli ollenkaan. Ainoastaan Herra itse tietää päivä ja hetki. Me emme tiedä. Siksi me haluamme elää niin kuin se olisi tänään. Herra odotaen, elä valppaana ja valmiina. Me luimme tässä vanhassa käännöksessä, vyötäkää sen tähden mielenne kupeet ja olkaa raittiit. Raamattu 38 on aika usein hyvin kirjaimellinen. Se melkein sanan jälkeen kääntää kreikan kieli. Ja vyötäkää mielen kupeet, tämä vertaus viittaa muinaisen käyttöön, jossa ihmiset sitoivat pitkät vaatensa välttäkseen esteitä työskentelensä tai juostessaan.
Tässä se viittaa tietenkin hengelliseen valmiituuteen ja valppauteen. Mutta muistaakseni, varmasti te muistatte, kenellä tämä valmis ja valppaus piti olla. Toinen Mooseksen kirja, 12 ja 11. Syödäksen karitsan teille tulee olla kupeet vyötettänä, kengät jalassanne ja sauvat kädessänne. Tiedän, teidän on syötävä kiireesti, se on Herran pääsiäisuhri. Ne piti olla valmiit. Ne tiesivät, että tuhousenkeli tuli Israelin ja Egyptin ylitse, mutta he pitivät olla valmiit, että ne pääsivät nopeasti pois siitä maasta, mistä Herra aikoinaan vavauttaa, ja siitä maasta, että ne pääsi eteenpäin minne? Luvattuun maahan. Luvattuun maahan. Ja ainoastaan ne, jotka olivat talossa, jonka portit oli verellä merkattu, karitsan, pyhän karitsan, puhdaksen karitsan verellä merkattu, ainoastaan ne pääsi lähtemään orjuudesta vapauteen. Mutta ne piti olla valmiit. Ja niin se on meillekin ihan totuus. Me olemme pyhän Jumalan karitsan verellä merkattu. Hänen veri on puhdistanut meidän sydämemme. Tämä maa ei ole meidän kotimaa. Eikä Suomikaan ole meidän kotimaa. Tämä, me olemme vieraita täällä. Herra kutsuu meidät iän kaikki suuteen, mutta ainoastaan ne, jotka on verellä merkattu, voi päästä elävinä iän kaikki suuteen. Mutta meidän pitää olla niin kuin Israelin kanssa silloin, kun ne meni Israelin lupauteen maahan. Me pidämme olla valmiita ja valppaina, siksi he tiesivät, että tänä yönä, mutta me emme tiedä, jos on tänä yönä tai ensi yönä. Siksi Jumalan sana sanoo, olkaa valppaat, olkaa valmiit sydämessään. Ja me voimme olla valmiita, jos me elämme hänen ensimmäisen tulimisensa valossa. Tämä on niin tärkeää. Me emme voi vaan katsoa eteenpäin. Me voimme katsoa eteenpäin ainoastaan, jos me katsomme takaisinpäin ristille. Me emme pääsemme koskaan pitkälle ristin juurelta. Meidän pitää aina tulla takaisin sinne, millä me ensimmäisen kerran uskottiin. Milloin kun meidän synnit saatiin anteeksi. Milloin kun uusi elämä alkoi toimimaan meidän sydämessämme. Tiedettehän, ettei te olette lunastettu isiltä peristäneen tyhjän päivisistä elämästä millään katoavalla tavalla, tavaralla, hopealla tai kullalla, vain Kristuksen tuon virheettömän ja taharattoman karitsan kallilla verellä. Meidän pitää aina elää siinä todeudessa, että Herra on meidän vapaus. Herra on meidän elämä. Herra pyytää meidät tulemaan joka päivä hänen eteen ja tulla hänen ristin luokse, että hän saa antaa uutta voimaa. Meitä täyttää uudella rohkeudella ja hänen hengellä, että me voisimme elää valppaana ja valmiina tässä ajassa, kun meillä on. Meillä ei ole voimaa. Meillä ei ole mahdollisuutta tehdä se meidän omasta voimasta. Se on turhaa uskoa, että me voimme tehdä omilla voimilla tämmöistä työtä, sitä mitä Herra meitä kehottaa tekemään. Mutta hänen lupaus on niin, että jokainen, joka tulee hänen ääreen, hän ei häntä aja pois. Me saamme tulla niin kuin me olemme, mutta kun me tulemme niin kuin me olemme, me pääsemme ristiltä uudistuneena ja uudella voimalla ja sillä tavalla me voimme päästä eteenpäin. Me olemme lunastettu tuo virheettömän ja taarattoman karitsan kallilla verellä. Tämä pitää olla meidän toteus joka päivä
Siksi tämä on meidän ainoa toivo tulevaisuudesta. Herra odottaen ole erotettu kykyinen. Meidän pitää olla järkeviä ja hereillä. Siksi Jumalan sana sanoo näin. Niin Jeesus rupesi puhumaan heille, varokaa, ettei kukaan eksytä teitä. Monet tulevat minun nimessäni ja sanovat, minä sen olen. Ja he eksyttävät monia. Jos silloin joku sanoo teille, katso, täällä on Kristus, tai katso tuolla, älkää uskoko. Sillä vääriä Kristuksia ja vääriä profeettoja nousee. He tekevät tunnustekoja ja ihmeitä eksyttäiseen, ja jos mahdollista, valitutkin. Meidän pitää olla hereillä. Ja kun me lähestymme Herran tuloaikaa, niin lisääntyy väärät profeetat. Lisääntyy antikristuksen voimat. Lisääntyy kaikki eksytyksen voimat. Ja me näemme paljon sitä jopa pöntöissä seurakunnissa. Miten me voimme erottaa, mikä on totta ja mikä ei ole? Jos me tunnetaan Jumalan sanaa, niin me emme voi erottaa, mikä on totta tai ei. Se on ainoastaan Jumalan sanan kautta, kun me voimme tietää, mikä on totta, mikä ei. Siksi meidän pitää lukea rukoillen Jumalan sanaa. Ja odottaa niin, että Pyhä Henki valaisee tämän sanan, että se valaisee koko meidän elämämme, että me saamme sen kautta tietää, mikä on totta ja mikä ei. Ja meidän pitää olla lähellä Jeesusta Kristusta, joka hän itse sanoo, minä olen tie, totuus ja elämä. Ja Jumalan sana sanoo, että ne, jotka ei tunnusta, että Jeesus Kristus on tullut lihaksi, niin se on antikristuksen henki. Niitä tulee olemaan enemmän. Meidän pitää pysyä Jeesuksen Kristuksen läheisyydessä ja hänen sanassa. En tiedä, kuinka monta kertaa mä oon sanonut ja tulen sanomaan ihan elämän loppuun asti, että Jumalan sana on se ainoa totuus, mikä voi meitä auttaa niin, että me eksymme, kun kaikki tämä tulee tapahtumaan. Ja meidän pitää rohkaista toisiamme. Tessalonikirja, 1. Tessalonikirja 4. luku 6. jae sanoo näin. Herran tuleva alas taivaasta käskyhuudon ylienkelien äänen ja Jumalan pasunnan kuuleessa. Tämä on totuus. Herra tulee tulemaan. Mutta lopussa Paavali sanoi näin. Lohdutkaa tai rohkaiskaa siis toisianne näillä sanoilla. Tämä ei saa koskaan olla pelottava julistus. Se on rohkaiseva julistus niille, jotka uskoo Jumalaan. Me emme tarvita pelkää. Me voimme lohduttaa toisena siitä, Herra tulee. Ja Herra tulee tekemään kaiken, mitä hän on luvannut. Vieläkin 5. jäi luku ja 2. jäi. Herran päivä tulee kuin varasyöllä. Joo, sen me tiedämme, että se tulee joskus kuin varasyöllä. Me emme tiedä, milloinko varas tulee, mutta hän tulee. Kehottakaa siis toisianne ja rakentakaa toinen toisianne niin kuin teettekin. Me voimme lohduttaa ja rakentaa toisiaan tämän totuuden kautta, että Herramme tulee. Raamatun opetus toisesta tulemuksesta eivät ole annettu tyydyttämään henkilökohtaista mielinkiitomme tuleviin tapahtumiin. Me emme tarvita spekuloida mitään. Miten se tulee, kuka on antikristus, onko se pappi tai joku muu. Minä en koskaan mene sinne päin. Siksi se ei ole annettu sillä tavalla, että me alamme miettimään ja yritämme pyrkimään tietämään, milloin tämä tulee tapahtumaan.
Mutta se on annettu meille, että Kristuksen ruumis, seurakunta, voisi rohkaista toisiaan lupauksillaan. Tämä on tärkeää. Se tulee tapahtumaan niin kuin se tulee tapahtumaan, mutta me voimme rohkaista toisen toisella, ole rauhassa. Jeesuksen Kristuksen veri on kattanut sinun synnit, sinä olet hänen lapsesi, ja kun hän tulee, sinä pääset mukaan. Jos sinä katsot Jeesuksen Kristukseen ja haluat elää pyhityksessä Jumalan pelossa. Ja Herra odottaen jatka sitä työtä, jonka Jeesus jätti meidän tehtäväksemme. Tämä on tärkeää. Ne, jotka ei odota Herraa, ne ei tee edes aina Herran työtä. Tämä valtakunnan evankeliumi julistetaan koko maailman todistukseksi kaikille kansoille. Sitten tulee loppu. Meillä on tehtävä annettu Herralta julistaa kaikille kansoille. Onko kaikki kansat kuullut vielä? En tiedä. Herra itse tietää. Mutta mä tiedän, että Raamattu ei ole käännetty vielä kaikille kansoille. Kaikki kansat ei voi lukea niin kuin me voimme lukea Jumalan sanaa meidän omalla kielellä. En tiedä, miten teillä olisi, jos te luitte Raamattua englannin kieleksi. Varmasti voisitte ymmärtää jotain, mutta se ei ole sydänkieli. Se on sydänkieli, jollain tavalla puhuu niin kuin syvemmin meidän elämään. Ja monella ei ole vielä Raamattua, että he voisivat lukea Jumalan sanaa heidän omalla kielellä. Meillä on vielä työtä. Ja Herra pyytää, että me jatkamme tätä työtä. Älkää väsymme, kun me teemme hyvää Jumalan kunniaksi ja ihmisten siunaukseksi. Ja Herra sanoo, Matteus 28, Jeesus tuli heidän luokselle ja sanoi heille, minulle on annettu kaikki valta taivaassa ja maan päällä. Vau. Me voimme mennä rohkeasti eteenpäin. Siis meidän Herralle on kaikki valta. Kaikki valta taivaassa ja maan päällä. Vaikka olisi kaikki riivajan henge ja saanatan voimat, ne ei voi mitään, siksi Herralla ainoastaan hänellä on kaikki valta taivaassa ja maan päällä, ei kenelläkään muulla. Menkää siis tehkää kaikista kansoista minun opetuslapsesiani. Kastakaa heidät Isän, Pojan ja Pyhän Hengen nimeen ja opetakaa heidän pitämään kaikki, mitä minä olen käskenyt teidän pitää. Ja katso, lupaus on siinä. Ensin minulla on kaikki valta, ja sitten hän lupaa, minä tulen teidän kanssani ja joka päivä maailman ajan loppuun saakka. Mitä meitä estää nyt tekemään Herran työtä niin kauan kuin päivä on? Hän sanoo, minulla on kaikki valta ja minä tulen sun kanssasi. Minä olen siinä mukana koko päivä, joka ainoa hetki sinun elämässä. Me voimme olla rohkeita. Jumalan seurakunta on voittajaseurakunta, siksi Herra Jeesus Kristus on ristin voittaja. Hän on elävä Herra, joka on meidän parissa. Hän on läsnä tässä seurakunnassa. Vaikka me olemme iäkkäisiä, sairaita, vanhoja, vaikka mitä vaan, Herra on aina samanlainen ja hän on vielä voimakas. Ja Herra voi käyttää jokaista meitä. Tavalla, kun me emme uskota edes, siksi hänellä on teitä, mitä me emme tunneta vielä. Ja vaikka me olemme elänyt Herran kanssa vaikka 50 vuotta, hänellä on vielä uutta antamista meillä. Hänellä on vielä uutta voimaa. Hänellä on vielä uusia kokemuksia. Meidän loppu ei ole vielä tullut ennen kuin Herra sanoo meille, nyt on aika, tule tänne. Minun luokseni. Ja lopuksi, luota Herran armoon. Luota Herran armoon. Pankaa täysi toivonne siihen armoon, joka teille tarjotaan Jeesuksen Kristuksen ilmestymisessä. Hänen armo ilmestyy jokaiselle. Mä muistan, se oli varmasti tuo Matt Schaner, joka on entinen pastori tuolla Philadelphiassa, kun oli Raamattukoulussa 20-luvun alussa, niin hän kertoi, että hän pelkäsi niin paljon Jeesun tulemista
ja yksi yö, niin hänellä oli tämä uni, että hän oli varastanut purkan kaupassa. Ja hänen unessa niin Herra tuli takaisin ja hän jäi tästä purkasta kiinni. Niin se tuli pitemmäksi ja pitemmäksi, mutta hän ei päässyt taivaaseen. Siis purkka piti hänet kiinni. Minä uskon, että tietenkin se oli ensimmäinen kehotus elää pyhää elämää. Mutta jos Herra tulee silloin, kun mä oon ollut jotain tehnyt väärin, joku minun kadulla autossani teki jotain väärin, mä suutun siihen. Ja siinä Herra tuli, niin mä jään siihen kiinni, ei varmasti. Herra tuntee meidän vajavaisuuteen. Pankaa täysi toivoni siihen armoon, joka teille tarjotaan, mutta armo tarjotaan ainoastaan niille, jotka on uskovaisia. Ne, jotka on puhtaat, ne voi olla, että pitää jalkineet vielä tai jalat vielä pestä, mutta ne on puhtaat Herran Jeesuksen Kristuksen veressä. Mutta me saamme luottaa niin tähän armoon, että me elämme vaikka mihin tahansa, tehdään mitä tahansa tahdomme. Meidän rukous pitää olla, Herra, auta minua tehdä sinun tahtonsa. Herra, auta minua joka päivä elää sinun sanan mukaan. Mutta Herra tietää, että me olemme vajavaisia. Siksi me voimme panna täysi toivo siihen armoon, joka teille tarjotaan. Ja tämä, se on siksi meidän pitää rohkaista toisen toisiaan. Tämä ei saa olla pelottavaa sanaa, mutta rohkaisevaa sanaa. Pietari kehottaa uskovisia asettamaan toivonsa täysin siihen tulevaan armoon, joka ilmestyy, kun Jeesus Kristus palaa. Tässähän puhuu niin kuin pelastuksen täydellistymiseen, ruumin ylösnousemuksesta ja iankaikkisesta elämästä. Tämä me odotamme. Ja kun me keskitymme tähän tulevaan toivoon, me voimme kestää nykyiset koettelumukset ja elää Jumalaa kunnioitan. Ja ihan lopuksi. Paavali sanoi näin, luotan täysin siihen, että hän, joka on alkanut teissä hyvän työn, vie sen päätökseen Kristuksen Jeesuksen päivän mennessä. Varmasti te olette tehnyt asioita ja se ei ole koskaan päättynyt. Mulla on semmoinen tapa, että mä alan lukemaan kirjoja ja sitten kun se kirja niin se tulee. Mä en jaksa luvaa. Mulla on monta kirjoja kotona, mikä en ole päättänyt. Mä en tiedä ollenkaan, mitä se tulee loppumaan. Mutta Herra, hän menee ihan loppuun asti. Joka on alkanut teissä hyvän työn, hän vie sen päätökseen. Kristuksen Jeesuksen päivän mennessä. Meidän taivaallinen Isä, joka on Jeesuksen Kristuksen Pyhän Hengen kautta tehnyt sinun työ sinun sydämessä, hän tulee tekemään sen ihan loppuun asti. Luotan täysin siihen, sanoo Paavali, ja sinäkin, sinä voit luottaa täysin siihen. Me elämme odottaen Herraa. Me menemme lomille nyt ja jos Jumala antaa meille vielä aikaa, niin me näemme sitten taas elokuussa ja jatkamme siitä eteenpäin. Siksi se seurakunta on ollut laupias, että ne jatkaa vielä, että haluatte jatkaa minun kanssa vielä eteenpäin. Ja rukoillaan toisen toisen puolesta, että Herra antaa meille hyvän kesän ja myös, että me voimme elää tätä kesää Herran tulemisen valossa ja rohkaista toisen toiseen ja olla valppaina, valmiina ja myös jakamaan elämän sanaa niille, jotka tuonellassa tänään asuvat. Herra, siunatkoon meitä kaikkia. Aamen. Kiitos Herra Jeesus, että me saamme olla sinun edessäsi tänään. Kiitos, että sinä annat meille kaikki, mitä me tarvitsemme ja vielä enemmekin. Kiitos Herra, että sinä tunnet meidän sydämemme. Kiitos, että me saamme elää sinun ensimmäisen tulon valossa, Herra. Kiitos, että tämä ristin työ on todellisuus joka päivä meidän elämässämme.
Kiitos Herra, että tässä ajassa, kun me olemme sinun lapsiasi, me odotan sinun tuloa, Herra. Kiitos, että sinä autat meitä, että kaikki ne, mitä sinä kehotat sinun sanasi kautta, voisi tulla toteudeksi meidän elämässämme. Kiitos Herra, että me saamme luottaa täysin siihen armoon, mitä sinä tarjoat meille. Kiitos, että me saamme luottaa täysin siihen, että sinä, joka on alkanut hyvän teon meidän sydämessämme, sinä tulet sen päättämään. Kiitos Herra, että me voimme niin rauhallisesti päästä lepoon, vaikka se on hetkinen lepo, ja vielä sitten, kun sinä tulet iankaikkisen lepoon. Amen. Kiitos vain hyvästä saarnasta ja meille vähän kesämuistutuksia ja opetuksia ja luotetaan. Ja Jel tulee Teresa laulamaan vähän tässä lopussa. Ja jos on jotka kaipaa esirukouksesta, voi tulla tähän eteen. Ja muuten sitten siellä alhaalla on taas hyvät kahvit ja pullat, ainakin Rosinta ystävineen ja siskoineen siellä on järjestämässä. Ja haluan myös kaikille toivottaa oikein niin kuin siunattua kesää ja vihreitä niittyjä, virtaavia virtoja. Suojaan ja kuiskaat hiljaa.